shout at them and hope that a word or two will sink in, but that's as far as it goes. Children need as much individual attention in school as they do in the home. Yhteiskunnallisten muutosten myötä yksilöllisten valintojen määrä on lisääntynyt. Valintojen tueksi tarvitaan asiantuntevaa ohjausta. Henkilökohtainen ohjauskeskustelu on yksi tapa pohtia omaan elämään, opiskeluun tai urasuunnitelmiin liittyviä valintoja. Ohjauskeskustelulla voi olla todella monta erilaista tarkoitusta tai tavoitetta. Yksi semmoinen perinteinen jako on joku itsetuntemuksen lisääminen tai ongelmanratkaisu. Eli ihminen tulee usein ohjaukseen, hakeutuu ohjaukseen tilanteessa, jossa hän on joko epävarma valinnasta, päätöksestä tai ratkaisun tekemisestä, tai hän haluaa selventää omia ajatuksia, jolloin liikutaan siellä itsetuntemuksen kentässä. Klassinen tapa jäsentää ohjauskeskustelua on tietysti tämä aloitusvaihe, työskentelyvaihe ja päätösvaihe. Jos me ajatellaan sitä toisin, niin me voidaan ajatella sitä myös, että ohjaajalla on erilaisia rooleja. Pohjois-amerikkalainen tutkija Robert Karkhoff on aikanaan jo jäsentänyt tätä teoksessaan The Art of Helping, ja tämä teos on ollut valitettavan vähän käytössä ohjaustyössä. Hän jäsentää sen sitä kautta, että voidaan nähdä ainakin kolme erilaista vaihetta tai ohjaajan roolia tässä ohjauskeskustelussa. Tyypillisimmillään Karkhoffin vaihemalli tarkoittaisi sitä, että keskustelun alkuvaiheessa kartoitetaan sijaintia, eli mistä ohjattava tulee, millainen historia hänellä on, mikä on se tämänhetkinen kysymysajatus tai tavoite tai ongelma, minkä kanssa hän haluaa työskennellä, ja käytettäisiin siihen riittävästi aikaa. Toisessa vaiheessa tutkitaan suuntaa, mietitään erilaisia vaihtoehtoja ja mitä ne silloin merkitsevät. Ja keskustelun loppuvaiheessa sitten painottuu ehkä enemmän tämmöinen sysäys tai konkretia, eli mitä aiot seuraavaksi tehdä, mitä ovat ne konkreettiset toimet, mihin ryhdyt. Ja tämä Karkhoffin malli usein jäsentää keskustelua niin, että ohjattava kokee tulleensa ensin kuulluksi, sitten häntä autetaan näkemään niitä erilaisia vaihtoehtoja yhdessä pohtien, ja lopuksi vielä päästään sulkemaan keskustelua miettimällä, että mihin se käytännössä tosielämässä keskustelun ulkopuolella johtaa. Ohjauskeskusteluun valmistautuminen on siinä mielessä tärkeää, että riippumatta siitä, tunnenko minä ohjattavan opiskelijan tai asiakkaan, mitä nimeä haluaa käyttää, vai onkohan uusi minulle tuntematon ihminen, niin on tiettyjä perusperiaatteita. No, ennen keskustelun aloittamista mä vähän tutustuin opiskelijan taustatietoihin ja mietin sitä keskustelun tulevaa tavoitetta ja rakennetta ja ehkä sellaisia tärkeimpiä teemoja, mitä omasta mielestäni siinä olisi syytä käsitellä. Ja otin siihen myöskin mukaan sellaisia materiaaleja, mitä saatetaan siinä keskustelussa tarvita. Varmaan se henkinen valmistautuminen, eli kaiken muun mielessä olevan poissulkeminen, nollaaminen, ikään kuin pään tyhjentäminen on yksi ulottuvuus. Toinen on varmasti sitten ihan konkreettinen sen ohjaustilan rauhoittaminen niin, että puhelinet eivät soi, sähköpostit eivät piippaa, minä voin keskittyä sen ohjattavani asiaan. Ja kyllä myös se on hyvin tärkeää, että mikäli minulla on jo tietoa ohjattavasta tai hänen toiveestaan, odotuksistaan tai kysymyksistä, niin tarvitseeko hankkia jotakin ennakkomateriaalia, selvittää asioita. Se osoittaa kunnioitusta asiakasta ohjattavaa kohtaan, kun olen valmistautunut myös materiaalien ja hänen kysymystensä osalta. Ohjauskeskustelun aloittaminen on hyvin tärkeä kohta ja se on myös opeteltava taitolaji. Ja siinä voi käyttää omaa persoonallista otettaan. Joku kysyy kuulumisia, miten päiväsi on tähän asti mennyt, millainen olo sinulla on, kun tulit tänne. Voi olla tapahtumia, tilanteita tai tunnetilaa kuvastavia kysymyksiä. No niin, mitä kuuluu? Kiitos, ihan hyvää. Itselläni on tapana, jos tunnen ohjattavan, niin mahdollisesti kysyä häneltä jotain vähän henkilökohtaisempaa, millä osoitan tuntevani hänet.
ehkä harrastuksista, muusta vapaa-ajasta tai hänelle tärkeistä asioista. Jos ohjattava on uusi, ennalta tuntematon, niin on hyvä käyttää aikaa myös työskentelyperiaatteiden esittelyyn. Käytännössä tarkoittaa sitä, kuinka paljon meillä on aikaa varattuna keskusteluun. Se ryhdistää keskustelua ja luo turvallisuuden tunnetta. Se tarjoaa myös ohjaajalle mahdollisuuden säädellä tilannetta ja palata tähän aikapudjettiin. No niin, tervetuloa tähän ohjauskeskusteluun. Kiitos. Mikä sun nimi olikaan? Charlotta Halonen. Joo, mä olen Päivi Pukkila ja mä olen nyt tässä sitten sun ohjaajana tässä tilanteessa. Tosi kiva, että pääsit paikalle ja meillä olisi tässä nyt semmoinen noin puoli tuntia tai 45 minuuttia aikaa käyttää tähän keskusteluun. Ja mikä on sellainen asia, mihin haluaisit käyttää tämän ajan? No, mua on nyt vähän mietityttänyt noi kesäopinnot, kun ne on nyt tulossa. Kesä lähenee ja sitten lisäksi se, että mä oon kovasti kiinnostunut lähteä ulkomaille vaihtoon tämän mun koulutuksen aikana, kun se on mahdollista, niin siihen liittyvät asiat on vielä niin tosi auki. Tietysti keskustelun alkuvaiheessa on hyvä tehdä näkyväksi, että mistä tänään on tarkoitus keskustella ja kysyä, että mitä muuta sinulla olisi mielessä tai mitä muuta haluaisit tänään työstää. Eli puhutaan agendan, eli työsuunnitelman rakentamisesta, ja se on hyvä tehdä ohjattavan kanssa joka kerta käyttää siihen pieni hetki, jotta varmistetaan se, että puhutaan oikeista asioista. Ja mitä tiukempi se aikapudjetti on, niin sitä tärkeämpää on tuoda se aluksi esille ja sitten kertoa myös siitä keskustelun rakenteesta, että mitä tänään teemme, ja myös fokusoida, eli kohdentaa se, että mitä tänään on juuri hyvä keskustella, käsitellä tai tehdä. No niin, sieltä löytyi kaksi selkeää teemaa ja katsotaan vähän nyt tilanteen mukaan ja keskustelun kuluessa, että miten kumpi näistä teemoista ehkä sieltä nousee ja tuleeko vielä mieleen jotain muita asioita, mistä haluaisit tässä puhua. Mutta ennen kuin mennään ihan näihin asioihin, niin haluaisin vähän kuulla sinusta lisää, että kerrotko vähän omasta taustasta, että mistä nyt oikein tulet ja mitä olet tähän mennessä tehnyt? Joo, eli mä oon ihan siis lukiosta tullut, että mä oon valmistunut 2012 jo, ja sen jälkeen oon sitten matkustellut ja ollut aika paljon töissä. Ihan tällaista. Keskustelu alkoi tällaisella tutustumisella, lämmittelyllä, niin sanotuna liittymisen vaiheella, ennen kuin siirrettiin varsinaisesti asiaan. Eli oli selkeästi aloitusvaihe, jossa myöskin vähän haarukoitiin sitä tavoitetta ja sisältöä. Keskustelun sellaisia surmatekijöitä, että miten ei todellakaan kannata aloittaa ohjauskeskustelua, on se, että mennään suoraan asiaan. Eli jätetään näitä aloitusvaiheita pois tai alkutoimia pois. Silloin saattaa tulla semmoinen juostu tunnelma ja heti alussa opiskelijalle saattaa tulla vaikutelma, että nyt mennään ohjaajan ehdoilla. No, hyvä vuorovaikutus ohjaustilanteessa lähtee varmasti siitä keskustelun aloittamisvaiheesta rakentumaan. Eli siinä täytyy huolehtia siitä riittävästä tutustumisesta, lämmittelystä ja sitä ohjattavan liittymisestä. No, sä sanoit, että sä olit matkustellut ja tehnyt töitä ja sitten sä varmaan siinä mietit samalla, että mitä sitten lähtisit opiskelemaan, niin miten sitten päädyit tälle alalle? No, mä jotenkin aina on se ihmisen niinku terveys ja tällainen ollut tosi lähellä sydäntä ja tuntunut, että se on semmoinen oma, että tulee luontaisesti niinku, ja neuvottua varsinkin ihmisiä itsekin. Ja, niin se oli ihan kyllä, että mitä enemmän mä oon nyt opiskellut, niin sen varmemmin mä kyllä tiedän, että kyllä tää on niinku se oma juttu. Että toisaalta se, miten ohjaaja kysyy, usein ohjaa sitten tämän asiakkaan tai ohjattavan vastauksia ja sitä keskustelun kulkua. Jos fokusoin suuntaan kysymyksillä esimerkiksi hankaluuksiin, vaikeuksiin, epäonnistumisiin, niin usein ohjattavat lähtevät sitten kulkemaan sitä polkua. Jos taas kysyn onnistumisista, niin ohjattavat lähtevät kyllä sujuvasti keskustelemaan niistä. Joo, no sitten sä käytit siinä vähän aikaa muissa merkeissä ja ennen kuin aloitit tämän opiskelun, niin millaisia
kokemuksia tai minkälaisia taitoja koet, että sä oot saanut tästä välivuosista, mitä sulla on ollut? No mä oon ollut aika paljon ulkomailla ja matkustellut, niin mä oon kyllä siitä kielitaitoa on kehittynyt tosi paljon, että on ollut eri niin kuin, vähän vieraskielisissäkin maissa. Ja siis yleensäkin kokemusta, siis elämän kokemusta, ja sitähän aina katsoo sitten suuremmasta perspektiivistä tätä Suomea, kun tulee joo, takaisin. Aina. Ja ehkä semmoista sosiaalistakin taitoa jonkun verran ja kanssakäymistä, että en kyllä vaihtaisi pois missään nimessä. Kuulostaa tosi hyviltä nämä asiat, mitä sä oot oppinut, niin joo, jos sä nyt mietit näitä asioita, mitä tässä kerroit, miten ne sun mielestä nyt tukee tätä sun opiskelua tällä hetkellä? No oikeastaan mun mielestä aika hyvin, että jos miettii, että mäkin sitten joskus kun terveydenhoitajaksi valmistuu. Kysymyksillä on merkittävä vaikutus siihen, että mitä me saamme vastaukseksi. Ohjauskeskustelussa on hyvä suosia avoimia M- ja K-kysymyksiä. M-kysymykset, mitä, miten, miksi, minne, millaista avaavat toista puolta todellisuudesta. Ja K-kysymykset, kuka, ketkä liittävät sen ohjauskeskustelun myös sosiaaliseen todellisuuteen. Edelleen avoimet kysymykset, M- ja K-kysymykset, tuottavat usein enemmän ohjattavan puhetta, ajatuksia, tunteita, intentioita kuin suljetut kysymykset. Ja toinen näkökulma kielelliseen vuorovaikutukseen on tällainen arkikieli. Eli yleisesti suositellaan, että suosittaisiin arkikieltä ja arkiilmaisuja, koska mitä enemmän käytämme ammattikieltä ja ammattiilmaisuja, sitä enemmän tulee vaaraksi se, että minä ohjaajana ja sinä ohjattavana erkaannumme toisistamme. Ja se on samalla myös vallankäyttöä, kun rupean puhumaan jostain tietystä erikoistermistä, mikä ei ole ohjattavalle tuttu, niin samalla osoitan käyttäväni valtaa suhteessa häneen. Ja toisinaan on sitten se, että me oltaisiin statukseltamme samanvertaisia, että kumpikaan ei istu toista korkeammalla ja että meillä on semmoinen hyvä olo molemmilla, että esimerkiksi istuimet ja istuma-asento on semmoinen, että tulee tasavertainen tunne. Katsekontaktista voisi ehkä sen sanoa, että luonteva katsekontakti, mikä nyt on yleensä normaalia. Siinä riskinä on se, että muistiinpanot, kännykkä tai tietokone alkavat viedä ohjaajan huomiota liikaa ja silloin sitten tietysti myös ohjattava se helposti aistii. Okei, joo. Mikä siinä hoitotieteissä nyt sua sit niin hirveästi kiinnostaa? No esimerkiksi musta olisi tosi mielenkiintoista lähteä lukemaan sitten opettajaksi vaikka tuonne ammattikorkeakouluun opettamaan tai sitten niin kuin johtamaan esimiestehtäviin. Että se on kyllä semmoinen päämäärä, mitä mä aion tavoitella. Just joo. Onko sä miettinyt ollenkaan näitä niin kuin miinusmerkkejä näissä opettajahommissa, että mitä no, siellä kaikkea voi tulla vastaan? Kyllähän sillain, että mitä nyt on ainakin itse nähnyt ja on vähän sellaisiakin luokkakavereita, ketkä menee ihan miten haluaa ja opettajana, että onhan siinä varmasti aika kova vastuu ja muuta, mutta tietysti kyllä niitäkin on tullut mietittyä, mutta onhan se ihan plussaakin siinä niin paljon, että ja sitten jos sitä haluaa tehdä, niin ei ne miinuspuolet niin pahasti sitten vaikuta. Sitten yksi tärkeä näkökulma ohjauskeskusteluun ja kielellisenä vuorovaikutuksena on myös tämä puhumisen ja kuuntelemisen suhde. Kumpi puhuu, ohjaaja vai ohjattava? Toisinaan käy niin, että ohjaaja löytää itsensä tuputilasta, eli alkaakin tarjoilla neuvoja, vinkkejä ja ratkaisuja juuri siinä tilanteessa, kun ohjattava niitä vähiten kaipaa. Ja tämä on hyvin tyypillistä. Toinen on se, että saadaan tämmöinen neuvontakohtaus tai neuvontamonologi, eli ohjaaja puhuu minuuttikaupalla ja antaa varmasti sinänsä ihan relevanttia informaatiota, ja kuitenkaan ei välttämättä ole sen aika ja paikka juuri siinä. Puhumisen ja kuuntelemisen suhteeseen voidaan liittää myös vähän leikkimielisesti niin sanottu 10 sekunnin sääntö. Kun kysyt jotain ohjattavalta, malta antaa aikaa ajatella. No niin, jos sä mietit näitä sun opintoja ja sitten siinä vaiheessa kun valmistut ja täältä saat todistuksen, niin minkälainen olotila sulla silloin voisi olla?
Joo. Tai niin kuin mä tarkoitan, että mikä se sun fiilis tai minkälaisella mielellä sä sitten niin kuin olet silloin, kun sä oot valmistunut? No. Että voisiko se olla niin kuin vaikka tosi helpottunut tai sitten enemmänkin semmoinen haikea vai miltä sinusta voisi tuntua sitten silloin? Ehkä varmaan ihan hyvältä jo siinä vaiheessa, et oikein osaa sanoa, mutta... Aika tyypillistä on, että ensimmäinen vastaus asiakkaalla tai ohjattavalla on, en mä tiedä. Ja en mä tiedä on ihan yleismaailmallinen ilmiö. Kyseessä ei ole suomalainen erityispiirre. Kollegani Evan George Lontoosta usein on kuvannut tilannetta niin, että asiakas vastaa I don't know, a long silence, but, eli en mä tiedä, kuluu hetki aikaa, kuitenkin, ja sitten sieltä alkaa tulla. Tämä on täysin luonnollista, koska ohjauksessa keskustelemme asioista, jotka ovat aika perustavanlaatuisia. Mitä haluat tulevaisuudeltasi? Mitä sä haluat sun elämältäsi? Jos leikitellään vielä vähän ajatuksella ja mennään vielä pidemmälle, sä olet ehkä jatkanut opintoja. Mikä voisi olla semmoinen unelmatyöpaikka, missä sitten haluaisit työskennellä? No tällä hetkellä vielä, kun en ihan kaikkea ole nähnyt ja oikein tiedäkään, mitä mahdollisuuksia voisi olla, mutta voisin kuvitella, että jossakin ehkä ulkomailla. Mua kiinnostaisi hirveästi Jenkkeihin lähteä. Ja itse asiassa mä olen sinne lähdössä nyt reissuunkin, että katsotaan. Niin joku tällainen, niin kuin, mä voisin kuvitella itseni olevani työssä jossakin äitiysneuvolassakin, mutta sitten jos ajattelee, että mä jatko-opintojen jälkeen valmistuisin, niin voisin kuvitella itseni opettavani jossakin ammattikorkeakoulussa tai sitten olla niin kuin jonkun osaston esimiehenä. Että päämääränä mulla on kyllä niin kuin sinne asti itseni lukea, mutta katsotaan. Joo, sä tuossa jo aikaisemmin tässä keskustelun aikana viittasit siihen, että sua kiinnostaisi niin kuin jakaa tietoa ja ehkä luennoida ja muita. Ja nyt mainitsit uudelleen tämän opettamisasian, niin ootko sä miettinyt sitä vielä niin kuin ihan vakavasti ja tarkemmin, että miten sä voisit niin kuin siihen tavoitteeseen päästä? Kysymiseen kytkeytyy myös taito tunnistaa keskustelussa olennainen ja tarttua siihen. Voidaan puhua niin sanotuista kuumista sanoista, hot words, tai tarjoumista, tai avautumista, riippuu ketä teoreetikkoa kulloinkin lainaa. Ja tämmöinen tarjouma voi olla esimerkiksi yksittäinen sana, jonka opiskelija tuo keskustelussa esiin, ja se voi olla avain ja johtaa meitä tutkimaan merkityksiä ja jatkotyötapa, kun olemme tunnistaneet kuuman sanan tai tarjouman, on dekonstruktio, eli merkityssisällön purku. Sanat eivät ole meille kaikille samoja. Kuitenkin jokainen meistä antaa sille oma merkityssisältönsä. Ja silloin se kysymys kuuluukin, että miten sinä ajattelet tästä, jolloin me dekonstruoimme, eli puramme sitä merkityssisältöä, ja silloin se saa nimenomaan sen meidän asiakkaan tai ohjattavan tuottaman merkityksen. Sen asemesta, että me otamme sen annettuna omasta kovalevystämme tuolta pään sisältä. Ohjauskeskustelun päättämisessä on muutamia perusperiaatteita ohjausteoriasta tai omista intohimoista riippumatta, ja kannattaa huomioida. Yksi on koonti, tehdä koontia siitä, mistä tänään on puhuttu. Osallistaa mahdollisesti opiskelija, ohjattava asiakas kertomaan myös, että miten hän on tämän tapaamisen jäsentänyt. Ja tämän jälkeen on hyvä vielä kerrata, jos on tehty sopimuksia. Ollaanko sovittu, mitä minä ohjaajana teen ja mitä sinä asiakkaana ohjattavana teet. Se, että ei tehdä sitä koontia ja tietyllä tavalla sitä irrottautumisvaihetta ohjauskeskustelusta ja sinne takaisin siihen tilanteeseen, mistä ohjattavat ja asiakas tuli, niin voi jäädä semmoinen vähän onto-olo asiakkaalle, että oli se hyvä keskustella ja tämä nyt oli vähän yhtä leveitä kuin pitkään. Ohjauskeskustelun metakysymykset antaa tietoa sekä ohjaajalle että opiskelijalle, eli sille ohjattavalle henkilölle siitä, että
miten se ohjauskeskustelu on sujunut, onko siinä käsitelty oikeita asioita ja miten ohjattava itse arvioi sen keskustelun onnistumista. No niin, nyt me ollaan käytetty, meidän keskusteluaika alkaa pikkuhiljaa siis loppua ja mitkä on ollut sun mielestä tässä ehkä ne tärkeimmät sisällölliset teemat, mitä ollaan käsitelty? No nyt jos kokonaisuutena ajattelee, niin kyllähän tämä nyt tuo semmoista omaa, tässä kun ääneen ajattelee tätä tulevaisuutta ja mitä voisi tehdä ja mihin olisi mahdollisuuksia ja mitä ehkä haluaisi, niin se vahvistaa vaan sellaista omaa, niin kuin, että tähän mä pystyn ja tätä kohti mä oon menossa. Että välillä kun tulee semmoista epävarmuutta vähän, että mitä mä nyt oikein niin kuin haluan ja mihin mä nyt oikein teen ja onko tämä se mun juttu sitten kuitenkaan, niin nyt kyllä on ainakin tuli vähän semmoinen fiilis, että olipa hyviä ajatuksia. Että. Oman osaamisen ja kokemusten kun sanottaminen näkyväksi tekeminen on todella tärkeää niin kuin oppimisen kannalta. Että, monesti sanotaan, että kokemus opettaa, mutta ei se itse kokemus välttämättä ei opeta mitään. Että kun niitä vähän pyöräyttää tuolla omassa päässään ja reflektoi, pohdiskelee, niin silloin niistä voi tulla niitä oppimiskokemuksia. No sitten puhuttiin tässä näistä kesäopinnoista, vaihtoasioista, mitkä toit heti alussa esiin, että ne sua kiinnostaa, niin onko nyt jotain asioita tai mitä aiot seuraavaksi tehdä itse näiden asioiden eteen? Tosi tärkeää on se konkretia, eli opiskelija tietää, että mitä hän tekee tai selvittää sen keskustelun jälkeen. Tarkistuskysymys on ihan paikallaan. Olisiko vielä jotain muuta tai mitä muuta haluaisit tässä tuoda esiin, kysyä tai sanoa, joka tarjoaa vielä mahdollisuuden ohjattavalle tuoda esiin asia tai asioita, joille hän ei ole saanut aikaisemmin tilaa. Riskinä tässä tietysti on se, että alkaa uusi ohjauskeskustelu, jolloin on hyvä sopia sitten sille myös se aika ja paikkansa. Olisiko sulla nyt mielessä jotain asiaa vielä, mitä haluaisit sanoa tai tuoda vielä esiin tässä keskustelun lopuksi? No ei oikeastaan, että kyllä mä tässä olen jo puhunut, palpattanut aika paljon. Että. Ollaanko me sun mielestä keskusteltu oikeista tai tärkeistä asioista? No kyllä, joo. Että nyt vaikka vähän alkuvaiheessa ollaankin, mutta kyllä ne opinnot tästä lähtee rakentumaan ja pitää miettiä, että miten mitäkin tekee niin kuin tulevaisuutta ajatellen. Oman työn ja oman ohjaajana kehittymisen kannalta on hyödyllistä tehdä myös arviointikysymyksiä, miten koit tämän meidän keskustelun, miltä tämä keskustelumme tuntui tänään, mitkä asiat edistyivät, miten tämä meidän tapa työskennellä tänään sopii sinulle. On olemassa monenlaisia kehikkoja. Arviointikysymys auttaa ohjattavaa asiakasta näkemään vielä sen hyödyn tai tuloksen siitä keskustelusta ja minua ohjaajana suuntaamaan sitten mahdollisesti jatkossa sitä työskentelyä juuri tälle kyseiselle opiskelijalle, asiakkaalle tai ohjattavalle toivotulla tavalla. No hyvä. Minä kiitän tässä vaiheessa tästä ohjauskeskustelusta ja toivotan oikein hyvää jatkoa sulle nyt sitten tälle keväälle ja kesälle ja vaihtoon ja siitä eteenpäin, että oli kiva jutella sun kiitos. Kanssa. Kuin myös. Hyvä, kiitos. Ohjauskeskustelun aivan viime vaihe voi olla se, että ohjaaja voi kiittää asiakasta ja ohjattavaa siitä, että hän on tullut keskustelemaan asioistaan tai jos mitä siellä on keskustelun aikana noussut sellaisia pointteja, joista on paikallaan kiittää. Oma tapani on toisinaan myös lopuksi kysyä, että miten päiväsi jatkuu tästä eteenpäin, joka auttaa sitten asiakasta irrottautumaan siitä ohjauskeskustelutilanteesta ja palaamaan arkeen. Ohjaajan työ ei lopu siihen, kun opiskelija lähtee ovesta ulos, vaan keskustelun jälkeen on tietysti tärkeää dokumentoida asioita sovitusti, mitä on sovittu ja tiettyihin virallisiin paikkoihin myöskin, jos sellaisia on. Ohjaajien on tärkeää pysähtyä näiden ohjaustilanteiden äärelle ja tilanteiden jälkeen itsekin miettiä siitä, että miten se sujui, miten olisi ehkä voinut tehdä toisin, mitä tästä opin, jotta
näistä yksittäisistä ohjaustilanteista voi muodostua ehkä jonkinlainen kokonaiskuva tai prosessi, ja se auttaa itseä sitten kehittymään siinä omassa työssään. On hyvä varata pieni hiljainen hetki itselleen ennen kuin lähtee jatkamaan päivän muita töitä. On se sitten seuraava ohjauskeskustelu ja asiakas tai jokin muu työtehtävä, niin ihan yhtä lailla kuin ohjauskeskustelun aloituksessa oman pään nollaus, niin myös siinä keskustelun lopuksi on hyvä nollata pää ja puhdistaa ikään kuin pöytä uudelle ohjattavalle tai uudelle työtehtävälle. Ohjauskeskustelun välitön vaikutus nähdään heti keskustelun jälkeen ohjattavan palautteesta. Ohjauskeskustelun tuloksellisuus pidemmällä aikavälillä näkyy ohjattavan oman ajattelun, päätöksenteon ja toiminnan muutoksina hänen omassa elämässään.